Moi. Mä oon Aleksia. Mä oon nyt tässä kotona. Ja niin. Mä teen YouTube-video tää. Moikka kaikki. Mä oon Aleksi. Hyvää päivää katsojat. Ja tervetuloa mun omaa ensimmäistä kertaa mun YouTube-kanaville. Toivottavasti tulee paljon tykkäyksiä. Tai no. Ja toivon sydämestäni, että tulee tykkäyksiä. Ja mä julkaisen tämän teille ensimmäistä kertaa, että voitte katsoa tätä minun videotani. Mutta mennään aiheeseen. Niin. Tänään, kun olin, tänään minä olen viettänyt kivaa aikaa ja teidänkin kannattaisi vaikka kukkia kastella niin kuin minäkin teen. Mutta ei tässä mitään ole muuta, että joo, että olen Aleksi. Joo, tällainen nuori ukko vain. Joo. Niin kuin minullakin on tässä Luka. Niin kuin näit, Luka. Tässä on Luka minun koiran. Ja sitten mä teen videota nyt maailma täällä. Ja muuten hyvät katsojat, olen sydämestäni iloinen, että katsotte tätä videota, mitä mun pitää nyt tehdä. Joo, jotain tässä muuta, moi.